Eli tässä jaksossa niin kun mä näytän teille, miten tehdään niin kun miakkoja ja kaikkia tällaisia. Eli otatte täältä valikosta, niin menette tänne ja otatte täältä niin ton timanttia. Otatte timanttia. Ja sitten otatte kepin tai keppeen ja sitten kun teillä on se keppi, niin teette tän mikä tää oli tää työpöydän ja menette työpöytään ja laitatte tähän niin kuin nämä tikut ja sitten laitatte tähän tulee lapio, timanttilapio. Sitten laitatte tuohon 2 keppiä ja sitten kun te olette laittaneet ne kepit, laitatte tähän tällainen, niin tähän tulee timanttikuokka. Ja sitten sen jälkeen, jos te haluatte niin tehdä ton timanttimiakan. Tää on kaikissa tää ihan sama. Et jos sitten laitatte tollain, niin tulee toi timanttimiakka. Sitten jos te haluatte tehdä jousipyssyn, niin laitatte tähän kepin ja sitten tähän lankaan, sitten tulee jousipyssy. Ja jos te haluatte niin kuin nähdä miten tehdään toi kilves, niin se tehdään, te laitatte tohon kepit, sitten te laitatte tohon kepit, tohon tulee kilves. Ja sitten jos te haluatte tehdä ton ottakaa hetki, niin ton housut, niin se tehdään näin yksinkertaisesti. Otatte täältä, missä täällä on tämä, etitte timanttia, jos teillä on sitä, kun te olette hakannut sitä kaivoksista, niin otatte timanttia ja menette tähän ja laitatte nähän niin kuin näin timanttia, niin siihen tulee timanttihousut. Sitten kun te olette laittaneet noin timanttihousut, niin sitten on ihan yksinkertaisesti tehdään toi kypärä. Noin. Laitatte siis tohon niin timanttia. Noin. 5, niin siihen tulee se. Sitten sen jälkeen, kun me ollaan tehty se, niin sitten on ihan yksinkertaisesti tehdään vielä toi. Ottakaa hetki, kun mä etin sen täältä. Kengät. Eli laitatte niinku tähän ja tähän ja tähän. Ja tulee niin noin timanttikengät. Sen jälkeen teette takin. Se on ihan yksinkertainen. Laitatte tohon timantin, tohon timantin, tohon timantin, tohon timantin, tohon timantin ja tohon. Ja sitten vielä tohon. Sitten tulee tämä. Ja sitten meillä on jo kaikki niin kuin yksinkertaisesti saatu. Mutta jos te tarvitte vielä jossain apua, niin mä katon sen, tehdään se nopeasti. Eli nyt mä opetan sängyn tekemisen. Tai soihtu. Mä näytän teille nopeasti miten tehdään soihtu. Eli ihan yksinkertainen. Otatte hiiltä. Sitten kun teillä on hiiltä, niin teillä on. Otatte niinku ihan tavallista hiiltä eikä puuhiiltä. Ja sitten otatte tikun. Eikö tuo? Tikun. Sitten kun teillä on tikku, niin laitatte tohon hiiltä niin paljon kuin voi on. Ja sitten te otatte tästä vaan näitä soihtuja niin paljon kuin te niitä teette. Noin, vaikka kaivoksiin. Tässä on ylimääräiset. Ja sitten sen jälkeen kun ne on tehnyt, niin mä näytän teille miten tehdään kelitsimet. Ne on ihan yksinkertaiset kanssa. Että ne tehdään niin kuin
otatte rautaharkkoa. Ja sitten otatte laitatte vaan yksinkertaisesti tähän ja tähän. Eikö siis tohon. Sitten tulee kertsimät. Täällä on ne kertsimet, niin mä näytän miten tehdään toi puuovi. Se on kans ihan helppo. Käytätte puuta. Ja sitten samalla miten tehdään toi ottakaa se sänky samalla vaan näytä. Että tässä on sängyn osat ja tuossa noin, mä näytän. Eli jos te teette sängyn, laitatte tähän villaan ja tähän villaan. Noin. Ja sitten vielä tähän villaan. Tai tätä puuta. Sitten tulee sänky. Ja sitten piti näyttää se, mikä se oli se. Puuovi. Joo. Eli puuovi on näin yksinkertainen kanssa. Otatte tohon puu loppu. Ottaisi nopeasti lisää. Puuta nopeasti lisää. Noin. Ja sitten laitatte tohon. Noin. Puuovi. Sitten näytän miten tehdään noi tullukset. Ne on kans ihan helpot. Rautaharkkoa. Ja piikkikivää. Noin. Sitten menette tohon. Laitatte tohon. Rautaharkko. Eiku siis. No miksi se sinne tulee? Noi. Ja nyt tullukset. Ja tässä oli sitten kaikki tällä kertaa, joten moro.